minuutti. Säärestä ei nilkasta, mutta säärestä kiittees! Röökeliä. Oo. No siihen vaan! Kädet pään taakse! Siitä vaan! Pihalle vaan! Pään taakse ja vedä! Vedä vaan, pidät vaan sieltä pään takaa kiinni! Kiristä jaloilla samalla! Raukkasi sitä vasen jalka sinun toiselle puolelle! Toinen jalka! Kato, saako käden oikastua, Jaakko, siltä? Pidä vaan kiinni, hae sitä kättä, hae jujia siihen käteen, mikä siellä tarjolla. Ei onnistu tasapäin. Mikä puhelin? Ja voittaja Jaakko Ruutonen. Kantilla 1,2 numero 7 todistaa Santeri Lyys.